Täällä ollaan Iranin viidakoissa. Meno on kuin Hobbit-elokuvista. Edessä näemme polun kontuun. Lähdemme sinne. Täältä konnusta siirrymme hiljalleen kohti Mordoria. Tätä köysisiltaa pitkin. Ja välillä syömme haltialeipää ja uimme hällätäkössä. Tässä ilmeisesti iranilainen oppamme yrittää jotain typerää. Katsotaan mihin se päätyy. Kohta tulee varmasti klonkku jostain ainakin. Jee, jee, jee! No niin. Sukat vaihtoon sitten vaan. Rai. No niin, ja Samwise Gamgee vai Gimli vai mikä helvetti se on, joutui ongelmiin. Mitenkäs siellä tullaan pois? Yes, yes, go, go. Yes, you can. Don't be a pushy. Somebody's going to die. Looking for options? No options. Oh, pretty good. No niin, täältä tulee meikäläisen uroteko. Very. Sitten löydettiin lampi, mistä sormus aikanaan löydettiin. Täällä veljekset tappeli siitä rikospaikalla. Ja tässä näemme jyrkänteen, miltä Gandalf tippui ja väliaikaisesti kuoli. Jaha, ja olemme saapuneet Haltia kaupungin sisäänkäynnille. Ja siellä se Samwise Gimli sekoilee. Melkoinen ääliö, mutta koitetaan kaikki kestää. Ei, mukava poika lähti oppaaksi. Varmaan se lähtee kohtaas hyppimään tonne veteen. Katsotaan mitä tapahtuu. Tässä ollaan Mordorin sillalla, jossa Frodo ja Klonkku tappeli sormuksesta viimeisen kerran. Erittäin jännittävä paikka. Pelottaa aivan helvetisti. Mutta en ilmeisesti kuitenkaan tipu alas, toivottavasti. No niin, jatketaan matkaa. Hei hei. Jaha, siellä onkin Peter Nord kulman takana. Ja tässä on se paikka, missä iso hämähäkki yllätti Frodon, tainnutti ja laittoi seittiin. Meneeköhän nää läpi, kun kaikki on samasta paikkaa? Toivottavasti ette kuitenkaan mitään seuraa. Toi Samwise Gimli on muuten kohtalaisen sekaisin. Huutelee koko aika. Pitäis perässä pysyä. Helvetin raskaita nää rappuset täällä vaan punttialla. Katsotaan miten tästä selvitään. Jaha, täällä on jonkunnäköinen geysir. Pitäisikö ne tonne mennä uimaan? Veikkaan, että Samwise Gimli menee ainakin. Siellä ne haltijat asustelee.
Jaha, tässä Samwise Gimli kertoo vähän Haltia metsästä. اینجا آبشار شیرآباد در خاندبین این آبشار آبشار اولیش هست آبشار دومیش 500 متر بالاتر از اینجاست eli hyvin selvä kommunikointia eli lampi on 18 metriä syvää ja Gandalf käy siinä juomassa aina välillä on the pain in the shot 80 metri joo kyllä. Okay. Hyvä. Jes, morjesta. Nyt Samwise Gimli on lopullisesti seonnut. Pyytää mua syömään haltijaleipää tonne valtavan joen toiselle puolelle. Luulee, että pystyn ylittämään tämän jotenkin hirvittävä metrimäärä edessä. Taitaa jäädä haaveeksi. Ja siinä näemme Fellowships of the Ring. On muuten aika hyvin selvillä tästä koko saagasta, jos ette ole vielä huomannut. Olen lukenut kaikki kirjat. En sivuoka. En rivin riviä. Leffat on just nähnyt. Niin, semmonen tuli vielä mieleen, että kun toi käsi tulee tänne olalle aika helposti, niin mietin vaan, että onkohan Samwise syönyt granaattiomenoita. Niin sellainen tässä vaan tulee vielä mieleen, että perässä kuljetaan, niin kuinkahan luotettava toi Samwise Gimli on oppaana, ellei vaan olisitte vähän klonkkumaisia piirteitä, että pieni piru kuitenkin mielessä. Katsotaan mihin tää johtaa. Yesterday all my troubles seem so far away. Nyt on tuli irti. Meitä ajaa takaa se päätön ratsastaja, kellä on kypärä, mitä ei voi tappaa. Kuka muistaa mikä sen nimi on? Mä en muista ainakaan. Samwise tulee kannoilla. Toivottavasti meitä ei nyt tapeta. Hirveetä! Ja kaikissa hyvissä elokuvissa, niin kuin tässäkin, on kaksi takaajokohtausta. Ja tää on se toinen. Samwise vetää kohtalaisella laukka-askeleella. Pikkusen alkaa puntissa painamaan jo. Mut ei se mitään. Me ollaan vedetty haltijaleipää. Me jaksetaan kyllä. Ja Samwise muuten tippuu ihan kohta tonne rotkoon. Täytyy soittaa karuryhmä paikalle sitten. Täytyy vaan muistaa Suomen suuntanumeroa. Noniin, morjes. No niin, ja tähän tämä tarina päättyy. On vähän räkää nenässä. Otetaan se pois ensin. No niin, eli nyt ollaan sillä kivellä, mistä Samwise Gimli ja Frodo tultiin hakemaan semmoisella lentävällä jutulla. Ja ne palas kontuun ja sormus oli tuhottu. Tämä on se tapahtuman paikka. Samwise kaikkeensa antaneen tuossa vieressä. Joo. Hei hei, nyt tulee lopputekstit. Sitten kun elokuva on valmistunut, niin mä feidan tähän jonkun tunteellisen musiikin ja sen jälkeen kaikki voi kyynelehtiä. Elokuva esitetään ensimmäistä kertaa varmasti Lontoossa, New Yorkissa ja Los Angelesissa. Varatkaa lentoliput ajoissa. Tää tulee olemaan maailman menestys. Samwise, onko sulla jotain terveisiä katsojille? Speak. This is in here, Iran. In here, city of the chair is Casper, is my cousin. It's just very good. It's here very good. Very nice. It's weather very nice. No niin, eikö se tullut selväksi?
Mikä siinä muuten on, että kun tekee tämmöstä pikkupätkää, niin vaikea katsoa tohon kameraan. Eikö se pitäisi olla niinku perusjuttu? Lauri Kerminen jo aikoinaan sanoi mulle, että mä en ikinä katso kameraa. Niin otetaan nyt pieni pätkä vielä, missä mä varmasti katon kameraa. Noni, näin tää homma pitäisi edetä. Hyvä Lauri. Muistin juuri, että se on muuten jännä homma, että sama kuin WhatsAppin ääniviesteissä ja tämmöisessä pikkufilmaamisessakin, niin miksi on pakko puhua kirjakieltä? Se vaan tulee jostain, ei sillä voi mitään. No, jatketaan siitä huolimatta. Niin muistin, että eihän se kato se leffa pääty siihen, että ne on siellä kivellä sen Samwisen kanssa, vaan nehän menee vielä kontuun siitä. Niin, eiköhän mennä mekin sitten. Just yritettiin tämmönen kuivunut joki ja nyt täällä konnussa on tervetullies juhla onnistuneen sormuskeikan jälkeen. Salam! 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 Hi Kasper! Hello! Hello! You okay? Everything okay? Something to eat here? Fire! No syödään se sitten. Hei hei! Me täällä valmistetaan jo tervetulleen juhla-ateriaa. Ja Samwise saapuu myös kontuun iki onnellisena. Ja tulee normaalin tapaan melko lähelle. No niin, hyvin toimittu. Me aletaan täällä nauttimaan kohta pöydän antimia. Katsotaan mitä tästä tulee. Täällä konnussa alkaa ruokamenot olemaan alussa. Tässä on vähän haltialeipää kuvattu. Oikeesti tää on iranilaista naanleipää. Ei, tää on haltialeipää, koska tää on elokuva. Ja sitten täällä alkaa nyt seivästys. Eli aletaan laittamaan pikkusen. My name Mustafa. My name Reza. Cousin. My name Dandel. Jep. Ja kokki alkaa takomaan kohta pikkusen lihan vartaaseen. Sitten lyödään tonne nuotioon ja selkeen otetaan sitä salmonella itselle. Siinä selkeä suunnitelma. No niin. Eiköhän tämä tästä. Alkakohan ne uhkailla mua noilla miekoilla jossain vaiheessa. Aika luotettavan näköisiä jätkiä, ei varmaan. No niin, kontu vaikenee.